Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Syyskuu on yleensä paskin pörssikuukausi vuodesta. Nyt se lokakuu vihdoin tuli, niin voisiko se olla vihdoin ja viimein se karhuntappaja, mitä me kaikki ollaan odotettu? Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä minä ja Jukka taas keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Nyt ollaan nähty aika näppärääkin nousua tuolla SP500 puolella, mitä me täällä TC:ssä yleensä seurataan. Että tuolta tultiin melkein 18% viime huipuista ensin alaspäin, ja nyt sitten tämä lokakuu, kun vihdoin ja viimein saapuu, joka on yleisesti ottaen ollut ihan positiivinen pörssikuukausi, niin ollaan saatu aika näppärä nousu, tuommoinen 5% suurin piirtein. Että onko liian aikaista juhlia vielä? No varmaan on liian aikaista juhlia, että ollaan nähty niin isoja liikkeitä viime aikoina tuolla pörssissä, että se 100 pistettä ylös, 100 pistettä alas voidaan nähdä se niin kuin vaikka yhden päivän aikana käytännössä. Mutta mä oon löytänyt tosi mielenkiintoista dataa, joka liittyy nimenomaan tuohon kausivaihteluun ja siihen, että minkä takia tämä lokakuu on kyllä toivoa täynnä. Mennään vähän katsomaan. Lähdetään tänään liikkeelle tuosta sun SP500-ennustuksesta, mikä teit silloin keväällä ennen kuin lähdettiin kesälomille. Ja tätähän me ollaan seurattu jonkun verran nyt TC:ssä, mutta nyt toi Pekka tuolta Twitteristä nostikin tämän viime viikonlopun aikana, että ihan näppärästi on nyt mennyt tämä ennustus. Että alkuun tosiaan ehkä ajattelit, että lähdettäisiin sillain enemmän vetää yläviistoon, kun taas sitten pörssi lähtikin ehkä vähän niin kuin alakautta hakee vielä vauhtiin, mutta suurin piirtein nämä niin kuin suuret askelmerkit tämän niin kuin ennustuksen suhteen on mennyt ihan ok. Joo, tämä oli oikeastaan aika hauska huomata. Mä olin osittain jo unohtanutkin tämän ennustuksen, mikä tuli tehtyä silloin ennen kesälomia, mitä pari kertaa palattiin tähän ennustukseen sen jälkeen katsomaan, että miten se on mennyt. Ja tosiaankin käytiin nopeasti dippaamassa vielä uudet pohjat, kunnes lähdettiin sitten tavoittelemaan 200 liukuvaa keskiarvoa, mistä silloin oli puhetta justiinsa, että siinä vaiheessa, kun ehkä siihen osutaan, niin se on laskeva se 200 liukuva keskiarvo, jos päästään lähelle sitä, niin se voi olla se hyvä shorttipaikka. No sehän loppupeleissä tapahtui just niin, että osuttiin siihen 200 liukuvaa keskiarvoa tuossa 4300 pisteen tasolla. Et jos katsotaan, miten tämä oikeastaan niin kuin toteutui näin jälkikäteen, tämä ehkä vähän suttunen kuva, mutta me mentiin vielä tosiaan uusiin pohjiin, mutta käytännössä niin kuin ajallisesti sekä hinnan suhteen niin kuin aika lähelle oli piirretty toi huippu tuosta, että minne asti noustaan tuossa karhumarkkinarallissa, ja sen jälkeen oli piirretty, että tämä syksy ja nimenomaan tämä syyskuu olisi tämä raju laskukuukausi tässä, ja sekin on mennyt niin kuin aika käsikirjoituksen mukaan, mitä silloin ennen kesää jo haisteltiin, että tämä syksy voi olla heikko aika. Jossain vaiheessa tässä syksyllä kuitenkin löydetään se pohja, missä lähdettäisiin taas sitten jonkunlaiseen karhumarkkinaralliin tässä. Nämä aallot, mitä mä tänne piirsin, niin on tällä niin kuin suhteellisia ja niin kuin antaa kuvan siitä, että minkä tyyppistä liikettä odottaa. Et jos nyt katsoo ihan tarkkaan tätä niin kuin alintapistettä täällä, niin se on tuossa vähän 3500 pisteen päällä. Ja itse asiassa eilen me käytiin tuolla SP500 futureissa kohdassa 3560, että käytännössä jo niin kuin aika lähellä sitä niin kuin hintahaarukkaa, minne mä odotin, että tuo lasku jatkuu. Ja mä olin itse piirtänyt tämän ajallisesti käytännössä tuonne loka-marraskuun vaihteeseen tämän pohjan, mutta nyt kun mä oon tutkinut kausivaihtelua pikkasen tarkemmin tässä ja mihin tänään pureudutaan myöhemmin, niin mä itse sanoisin, että pohjaa pitäisi ehkä pikkasen aikaistaa, eli se on ehkä ennemminkin niin kuin tässä syys-lokakuun vaihteessa tai ainakin lokakuun aikana jossain vaiheessa jossain kohtaa, missä pohja tulisi. Eli siinä mielessä voisi sanoa, että tämä laskulegi, mitä ehkä niin kuin tähän syksylle olin hahmotellut, niin olisi tullut kyllä niin kuin tiensä päätökseen nyt. Ja pakko vielä lisää tähän, että vaikka tämä keväällä tehty hahmotelma onkin osunut aika hyvin niin kuin kohdalleen, niin täytyy kyllä sanoa, että siinä vaiheessa, kun me oltiin noustu tänne lähelle 200 liukuvaa keskiarvoa, oltiin niin kuin noustu melkein 20% SP:n puolella, yli 20% Nasdaqin puolella, niin silloin, kuten näissä jaksoissakin sanoin, niin en usko, että tehdään enää uusia pohjia. Niin kyllä ne uudet pohjat vielä tehtiin niin SP:n puolella kuin Nasdaqin puolellakin. Eli Nasdaqissa perjantaina ihan viimeisen 10 minuutin aikana valahdettiin sinne kesäkuun pohja-alapuolelle. Eilen futureissa käytiin vielä sen perjantain pohjan alapuolella. Eli pikkasen käytiin sen
kesäkuun pohjan alapuolella, tuolla Nasdaqin puolella, SP:ssä pikkasen reilummin, mutta nyt ollaan taas tälläkin hetkellä taas sen pohjan yläpuolella. Eli sekä hyviä ja huonoja arvioita varmaan tässä tullut niin kuin näiden jaksojen aikana, mutta niin kuin hauska palata tämmöiseen vanhaan arvioon ja katsoa, että miten se on osunut ja hassua, että se on osunut näinkin hyvin kohdalle oikeastaan. No toinen, mikä osui ihan hyvin, oli myös se, että kun uumoiltiin sitä, että sitten täällä viikkotasolla, kun SP500 tulee kolkuttelee nousevaa 200 liukuvaa keskiarvoa, niin siinä todennäköisesti on ihan sellainen potentiaalinen pomppupaikka, ja ainakin itse ottaisin longia, jos kuukauden sääntöä. Ja aika hyvin se on noussut. Siinä on nyt tämän viikon kynttilä, joka on nyt sitten käytännössä 1,5 päivää, niin siinä on isompi range kuin mitä koko viime viikolla yhteensä. Ja mulla on ehkä vähän eriävä näkemys siitä, sun näkemyksestä siitä, että tämä nykyinen tai äskeinen pohja, mikä nähtiin, että se olisi the-pohja, vaan että me nähtäisiin vielä se semmoinen viimeinen bull trap, eli saataisiin kaikki mukaan vielä tähän, että hei, nyt kaikki nousee ja kaikki ostaa, ja sen jälkeen vedettäisikin vielä se ylimitoitettu lasku, mitä yleensä karhumarkkinoissa käy, niin sitä mä vielä odotan, ja en siitä syystä ainakaan vielä ole kääntynyt ihan niin härkäiseksi kuin mitä sä ehkä oot ainakin tänään. Et vaikka tuossa meillä onkin alapuolella paljon tukitasoja, niin kuin esimerkiksi viime tai toisessa jaksossa katsottiin, niin meillä on myös tuossa yläpuolella aika paljon noita vastustasoja, niin siitä syystä mä en ehkä ihan vielä viitti kaikkea sitä cashia laittaa töihin, mikä mulla siellä salkussa on tällä hetkellä. Joo, tosiaan nyt meillä on ainakin semmoinen potentiaalinen lokakuun pohja tuolla graafeilla, eli tosiaan eilen tehtiin vielä alempi noteeraus kuin viime perjantaina, eli syyskuun loppuun. Syyskuu päätti käytännössä kuukauden aivan pohjiin, ja oli todella musta toi koko syyskuu kaikkien omaisuusluokkien osalta oikeastaan. Mikään ei noussut, ja käytännössä kaikki laski tosi rajusti. Et jos mennään takaisin tuonne päivägraafille, niin nythän tämä näyttää taas tämä viimeisen 2 päivän price action aika positiiviselta. Täytyy kuitenkin huomata samaan niin kuin hengenveto on se, että esimerkiksi viime keskiviikkona noustiin päivän pohjista 140 pistettä ylöspäin, ja käytännössä melkein seuraavana päivänä laskettiin jo takaisin samoihin pohjiin. Että nämä liikkeet on kyllä tosi rajuja, että nyt vaikka näkyy kaksi niin kuin aika härkämäistä kynttilää, niin tämä ei ole vielä mikään lupaus siitä pohjasta, ja tuun tuossa myöhemmin jaksossa esittelemään vielä niin kuin mun oman ostostrategian tähän nykytilanteeseen, että minkä takia uskon, että se pohja on hyvin lähellä, mutta koska sitä on hirveän vaikea aina päivän tarkkuudella osuus siihen pohjaan, niin mä oon asettanut muutamia ostotasoja, että mistä mä ikään kuin kokoon sen mun salkun niin kuin, voisiko sanoa tämmöisen all-in-position, jossa on myös stoppi sitten mukana kanssa, että jos on väärässä. Mutta sen position kasaaminen on tosiaankin aloitettu jo, ja kerron myöhemmin perusteet siihen, sekä myös sitten sen, että missä kohtaa lähden lisäämään vielä siihen nykyiseen positioon. Mutta jos miettii sitä, että minkä takia nyt ollaan viimeiset päivät noustu, niin oikeastaan se helpoin vastaus on se, että korot on ollut laskussa. Eli näillä on niin vahva korrelaatio tällä hetkellä, ja markkina on niin fokusoitunut siihen, että mitä tuolla korkomarkkinalla tapahtuu, että se, että tämä todella vahva nousu, joka ei niin kuin näyttänyt oikeastaan mitään pullbackin merkkejä, kääntyi tälleen vahvasti laskuun, niin tämä on antanut markkinalle taas mahdollisuuden siihen, että se nousee selkeästi. Ja tässä tosiaankin tämä, mistä ollaan aikaisemmin puhuttu näissä jaksoissa, että nämä korot kuitenkin teki selkeästi korkeamman huipun, kun tuolla osakemarkkinoiden puolella mentiin pikkasen sen kesäkuun pohjan alapuolelle, SPS pikkasen enemmän. Täällä Nasdaqissa just käytiin täällä kesäkuun pohja-alapuolella. Mutta tosiaankin, jos katsotaan vaikka tätä Nasdaqia seuraavaksi, niin viime vuoden marraskuun huipuista, niin ollaan laskettu yli 35%, eli aika hurjaa on tuo lasku, mikä tuolla indeksitasolla ollaan nähty jo. Ja kuten viime jaksossa katsottiin sitä yhtä tilastoa, niin käytössä Nasdaqin suhteen ollaan siinä mediaanin sekä keskiarvo karhumarkkinalaskun määrässä jo, ja myös pituudessa, että siten niin kuin, on hyvä mahdollisuus siihen, että ollaan niin kuin lähellä ainakin jo niitä potentiaalisia karhumarkkinan pohjia, jos ei tämä nykyinen karhumarkkina ole sitten keskiarvoa pidempi karhumarkkina. Aikaisemmin tänä vuonna me katsottiin sitä, että Nasse on ollut vähän niin kuin se, joka on vienyt markkinaa, eli ollaan nähty täältä ehkä niitä selkeitä teknisiä tasoja Nassen graafilta, ja graafit on sitten lähtenyt myös liikkumaan niiltä oletetulla tavalla, ja SP500 on vähän niin kuin vikissy vaan mukana, ja tullut mukana, vaikka ei välttämättä ehkä siellä SP500 sen graafilla olekaan ollut semmoista selkeää tuki- tai vastustasoa. Mutta nyt tässä kun sanoit just, että Nasse on hädintuskin tehnyt enää uusia pohjia. Ylipäätään koko tekkisektori on ollut ehkä se, ketä on niin kuin hakattu tässä niin kuin enemmän tämän laskun aikana. Ja jos nyt tekki alkaa edes näyttää vähän positiivisia merkkejä, niin
Voisiko siinä olla tavallaan just se, että sitten koko markkinakin ehkä näkisi semmoista niin kuin positiivista aaltoa ylipäätään? Joo, toi on ihan mielenkiintoinen havainto. Ja jos katsoo niin kuin tätä vaikka ARKin ETF:ää, niin tämähän ei ole tehnyt uusia pohjia. Ja ehkä jos miettii niin kuin vielä riskisempää sijoituskohdetta, tai ainakin miten se mielletään, niin Bitcoin, tämä ei ole tehnyt uusia pohjia. Et samaan aikaan, kun markkina on tullut alaspäin, niin Bitcoin on mennyt tässä vaan sivuttain. Ja mä näkisin, että näilläkin voi olla jonkunlaista signaaliarvoa, eli nämä voi niin kuin jossain määrin tuoda pikkasen luottamusta siihen, että toi markkinoiden riskinottohalukkuus ehkä jollain tasolla on niin kuin lisääntymässä nyt, ja se ehkä niin kuin, vaikka markkina tekikin uuden pohjan tuossa, niin kuitenkin jotain kertoo, että nämä niin kuin vielä riskisemmät sijoituskohteet ei tehnyt enää. Eli tästäkin voi varmaan niin kuin jotain lukea kuitenkin. Ja tässä kohtaa, jos odottaa ja olettaa, että ollaan aika lähellä niitä markkinankin pohjia, niin tässä on kuitenkin ihan hyviä riskituottosuhteen tradeja, mitä se pystyy ottamaan nyt. Et jos miettii vaikka Bitcoinin osalta, jos ollaan vielä alle 20 tonnissa, ja toi pohja, mikä tehtiin, niin on tuossa vähän 18 tonnia alapuolella. Et käytännössähän tässä pystyy niin kuin vaikka 2 tonnin stopilla ottamaan niin kuin suhteellisen hyvän riskituottosuhteen tradea. Eli siinä vaiheessa, jos markkinakin lähtee ylöspäin tai Bitcoin lähtee vaikka ilman markkinaankin ylöspäin, kun se on ollut selkeästi markkinaa vahvempi tässä, niin tässä kuitenkin voi helposti hakea niin kuin korkeampaa riskituottosuhteen tradea kuin 1:1, että haetaan ainakin niin kuin tuplaa siitä 2 tonnin stopista, eli tuonne 24 tonniin tai jopa niin kuin tuonne 26 tonniin. Et siinä mielessä se riskituottosuhde ja se todennäköisyys tuohon tradeen niin on tällä hetkellä mun mielestä niin kuin ihan suhteellisen hyvä, ja ainakin itse olen tässä oikeastaan viimeisen viikon ajan seurannut tätä tarkasti ja miettinyt sitä, että pitäisikö mennä Bitcoinia longiksi, että se vaikuttaa ihan niin kuin potentiaaliselta keissiltä, kun se ei kertaa laskenut edes niinä päivinä, kun markkina on laskenut tosi rajusti. No mitä statistiikkoja sä oot tällä kertaa meille löytänyt tuolta pörssimaailmasta? No aloitetaan vaikka siitä, että kuinka paljon nousu- ja laskupäiviä ollaan tänä vuonna nähty tuolla markkinalla, koska ollaan nähty jotain todella poikkeuksellista, eli harvinaisen vähän niitä nousupäiviä. Vaan 44,1% päivistä on ollut vihreitä ja loput sitten punaisia. Ja jos katsoo historiaa tuonne 1950-luvulta lähtien, niin vaan 1 vuosi löytyy, kun ollaan nähty näin vähän vihreitä päiviä. Eli silloin 1974, silloinkin ollaan oltu karhumarkkinassa ja silloin on ollut pikkasen enemmän vielä punaisia päiviä kuin tänä vuonna. Eli ei ole helppo vuosi ollut missään nimessä, että vaikka nyt niin kuin mistä suunnasta tahansa olisi yrittänyt ja milloin vaan yrittänyt tulla markkinoille mukaan, niin turpaa on tullut. Joo, näin on ollut tosi vaikea vuosi kyllä. Tämä on ihan tämmöinen mielenkiintoinen tiedon jyvänen vaan. Katsotaan ehkä vähän merkityksellisempää dataa seuraavaksi. Eli tosiaankin silloin, kun ollaan nähty tämmöisiä pitkiä laskuputkia, mitä nähtiin tuossa viime viikolla, ja siten, että se laskuputki on päättynyt sitten 52 viikon pohjiin tuolla osakemarkkinalla ja kestänyt vähintään 6 päivää, minkälainen putki me tuossa nähtiin, niin oikeastaan tuotot on sen jälkeen ollut keskimäärin aika hyvin. Eli jälleen jos mennään tuonne 1950-luvun alkuun ja katsotaan näitä havaintokertoja, mitä sieltä on löytynyt, että jos lähtee ostamaan tämmöisen laskuputken jälkeen, niin ainakin 12 kuukauden horisontilla on yleensä käynyt aika hyvin. Eli 90% noista havainnoista on positiivisia ja 20% tuoton on saanut silloin, kun on lähtenyt ostamaan. Että tosiaan välillä nämä signaalit ja nämä laskuputket ajoittuu näihin niin kuin syvimpiin laskumarkkinoihin niin, että ne ei ole vielä siellä ihan lähellä pohjaa. Nähdään vaikka tässä finanssikriisistä yksi esimerkki, jolloin on ostanut liian aikaisin, mutta loppupeleissä taas kun katsoo kuitenkin vuoden siitä eteenpäin, niin ollaan oltu jo ehkä korkeammalla tuossakin niin kuin havaintokerrassa. Et usein kuitenkin näinkin pahalta, kun tämä lasku näyttää ja tuntuu, niin yleensä silloin on kannattanut olla tuolla markkinalla. No nyt kun syyskuu on takana ja se on se huonoin kuukausi yleensä vuodesta, niin onko tämä nyt loppuvuosi pelkkää rallattelua? No toivotaan, että on. Se jää nähtäväksi, mutta jos katsotaan statistiikkojen valossa, niin jos katsotaan kaikkia näitä osakemarkkinavuosia, niin yleensä lokakuukin saattaa olla vielä jossain määrin heikko. Ja ehkä se siinä lokakuun puoliväliin tai loppuvaiheella yleensä löytyy se pohja ja sieltä lähtee vasta se varsinainen ralli. Mutta tänä vuonna Jenkeissä on välivaalivuosi. Ja se välivaalivuoden sesonkivaihtelu ja kausivaihtelu on pikkasen erilainen kuin normaalivuoden. Ja se on siitä poikkeuksellinen, että silloin yleensä nähdään tähän
syys-lokakuun vaihteeseen negatiivisia tuottoja. Ja tämä on ihan niin kuin huomionarvoista, että kuitenkin välivaalit on aina joka 4. vuosi Jenkeissä, ja sitä dataa on kuitenkin aika monelta vuodelta. Jos vertaa niin kuin tätä tuottoeroa sen niin kuin normaalivuoden ja tuon välivaalivuoden välillä, niin siinä on kuitenkin tuommoinen reilu 6% ero, ja niin kuin harva tämmöinen pitkän aikavälin statistiikka osakemarkkinoilta, joka kattaa vaikka 3 kvartaalia peräkkäin, niin tarjoaa negatiivista tuottoa. Eli tässä on niin kuin selkeästi niin kuin jotain niin kuin siellä taustalla, että minkä takia nämä välivaalivuodet siellä osakemarkkinoilla on ollut keskimäärin heikompia. Ja tämä ei riipu myöskään mistään niin kuin yhdestä tietystä vuodesta, että siellä olisi heikkoja tuottoja. Täällä ei ole 87 crashia, sehän on tapahtunut nimittäin lokakuussa. Täällä ei ole myöskään niin kuin noita finanssikriisin pahimpia tiputuksia, jotka laski sitä keskiarvoa niin kuin siitä syystä, vaan ihan laajasti jostain syystä nämä välivaalivuodet on tosi heikkoja, nämä 3 ekaa kvartaalia, mutta sen jälkeen tapahtuu jotain, ja sillä erolla kanssa näihin normivuosiin tosiaankin, että se pohja yleensä on tässä syys-lokakuun vaihteessa jo, eli pikkasen aiemmin kuin normivuosina, ja sen jälkeen nämä välivaalivuodetkin tarjoaa ihan hyvää tuottoa tuolla osakemarkkinoilla, ja toi on selkeästi vielä rajumpi toi loppuvuoden ralli. Jos tarkastellaan vielä noita kuukausitason tilastoja, niin tässä tosiaankin nähdään tämä 3 viimeistä kuukautta, ja tässä on vähän erilaisia havainto-otoksia siitä, ja kuten kaikista näkyy, niin ei ole väliä, että katsotaanko viimeistä 10 vuotta, 20 vuotta vai sieltä 1950-luvulta lähtien, niin oikeastaan kaikki havaintokerrat kertoo samaa, että tämä loppuvuosi tuppaa vaan olemaan se kaikista vahvin. Ja tässäkin on toi välivaalivuosi erotettu eri värillä, eli se on tämä tummasininen tai melkein musta palkki. Ja tässä näkyy, että kuinka vahvoja nämä välivaalivuoden tuotot on sekä lokakuussa, marraskuussa kuin vielä tuolla joulukuussakin. Eli käytännössä, jos mennään ihan tilastojen valossa, niin nyt olisi niin kuin aika optimaalinen aika ostaa. Mutta nämä on vain tilastoja, nämä on keskiarvoja. Jos katsotaan vaikka viimeisintä välivaalivuotta, mikä on ollut siis 2018, niin silloinhan me nähtiin 3 tosi synkkää kuukautta osakemarkkinoilla, kun nähtiin niin kuin moneen vuoteen pitkästä aikaa isompaa laskua. Eli nämä ei päde joka kerta, mutta kun nämä on kuitenkin aika pitkän aikavälin tilastoja ja näihin kymmeniä havaintoja kerätty, ja nämä tilastot kertoo niin kuin ihan selkeää tarinaa siitä, että joissain kuukausissa nämä tuotot vaan tuppaa olemaan hyvin erilaisia kuin joissain kuukausissa, niin itse ainakin niin kuin, tälleen osakemarkkinoiden tilastoja seuraavana ja myös niin kuin niitä hyödyntäneenä koen, että se tästä saa jonkunlaista etua, kun tuntee nämä kausivaihtelun kuviot tuolla markkinalla ja miten ne yleensä toteutuu. Ja tähän liittyen myös tämä viime viikolla käyty graafi, jossa katsottiin niin kuin pitkältä aikaväliltä lähes 100 vuodelta, että milloin niitä pitkän aikavälin pohjia on tehty tuolla markkinalla, niin vielä muistutuksena. Mutta nyt mulla on pakko mennä myös itse tuonne graafeille katsomaan, että miltä ne oikeasti näyttää, että niin kuin voiko tämä pitää paikkaansa. Ja mun mielestä oli aika mielenkiintoinen tämä tulos, minkä mä löysin. Mennään katsomaan tuolta graafeilta. Ja tosiaan, jos lähdetään liikenteeseen tuolta vuodesta 1957 ja katsotaan, mitä silloin on pörssissä tapahtunut. Tässä on tosiaankin kuukausigraafit nyt käytössä, ja mä oon piirtänyt nämä pystyviivat niihin kohtiin, kun nämä lokakuun pohjat on tapahtunut. Eli täälläkin lokakuussa 57 ollaan nähty yli vuoden kestänyt karhumarkkina, ja se pohja on täällä lokakuussa. Ja kun mennään eteenpäin täällä, niin nähdään taas karhumarkkina, ja pohja ei ole ihan tuolla lokakuussa, mutta se on hyvin lähellä toi kuukausikynttilä pohjaa, mikä on tehty aikaisemmin tuossa kesäkuun aikana. Ja taas kun mennään eteenpäin, niin meillä tulee karhumarkkina pohja lokakuussa. Ja taas kun mennään ajassa eteenpäin ja mennään 70-luvun puolelle, meillä on iso karhumarkkina tuolla vuonna 1974, mistä äsken puhuttiin tuossa tilastoissa. Siellä pohja lokakuussa. Ja sitten kun mennään tässä ajassa eteenpäin, taidetaan mennä vuoteen 1987, ja meillä on musta maanantai pohja lokakuussa. Sen jälkeen 90-luvun karhumarkkina pohja lokakuussa. Ja sen jälkeen lähdetään tosi vahvaan 90-luvun kestäneeseen nousumarkkinaan. Ja vuonna 1998 nähdään yksi nopea yli 20% tiputus, ja silloinkin nähdään pohja lokakuussa. Ja jälleen mennään IT-kuplaan, se puhkee. Meillä on pari vuoden laskumarkkina pohja lokakuussa. Ja vielä viimeistä kertaa tällä vuosituhannella
kun lähdetään tuolta finanssikriisin jälkeen, niin nähdään, että meillä on yksi 20% tiputus tuossa vuonna 2011, kun se eurokriisissä sitten, ja pohja lokakuussa. Ja nyt tosiaankin meidän seuraava kysymys onkin sitten, että onko meillä myös tällä kertaa vuonna 2022 täällä tämän yli 20% korjauksen jälkeen pohja lokakuussa. Mun on edelleen pakko ottaa se Negative Nancyn rooli tässä vaiheessa, ja mä en edelleenkään usko, että tämä lokakuu tulee olemaan välttämättä se niin kuin oikea pohja. Voi olla, että tässä nyt ainakin jonkinnäköinen hetkellinen pohja saadaan, mutta se toinen kuukausi, mikä oli äskeisen statistiikan mukaan se toisiksi isoin pohjauskuukausi, niin sehän oli maaliskuu. Ja ainakin nyt nopealla katsannalla niin näyttäisi siltä, että toi maaliskuu aika hyvin kanssa osuu kyllä noihin pohjiin. Mä oon itse vähän hahmotellut mielessäni sitä, että me nähtäisiin keväällä vasta se oikea pohja. Joo, se on mahdollista ja tilastotkin tukee tota teoriaa siinä mielessä, että myös maaliskuussa ollaan nähty usein pohjia. Että jos nyt miettii vaikka näitä viimeistä 40 vuotta, eli vuoden 82, 3 lähtien, niin ainoat karhumarkkinat, mitä me ollaan nähty, on merkattuna tänne jo, ja sitten on tosiaan nämä 2 kappaletta, eli finanssikriisi, silloin nähtiin pohja maaliskuussa 2009, ja sitten on tietysti tämä koronadippi, nähtiin 2020 maaliskuussa pohja, ja kaikki muut on osunut sitten lokakuulle noin pohjat näiden maaliskuun pohjan lisäksi. Ja tämän lisäksi vielä, äsken kun puhuttiin sitä välivaalivuoden kausivaihtelusta, niin jotkut seuraa myös tämmöistä pidempää 4 vuoden sykliä, eli tätä presidentin kauden sykliä. Ja tässäkin on niin kuin huomionarvosta, kuinka isot erot keskimäärin ja niin kuin pitkällä aikavälillä, käytännössä niin kuin 100 vuoden otannalla näillä eri presidentin kauden vuosilla on. Eli kun Jenkeissä presidentin kausi on 4 vuotta, niin tässä nähdään, että mitkä ne on ne eri vuosien keskiarvot. Ja tosiaankin nähdään, että nyt kun ollaan tässä toka vuoden lopussa, ja piirsin tosiaankin tuon mustan nuolen osoittamasta kohtaa, että missä tällä hetkellä ollaan käytännössä tässä syklissä, ja se kaikista vahvin aika osakemarkkinoilla keskimäärin tämän niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta on just tämä seuraava tämmöinen vähän yli puolen vuoden jakso tässä. Eli iso osa niistä koko 4 vuoden syklin tuotoista muodostuu tässä keskimäärin seuraavan vähän yli puolen vuoden aikana. Että tästäkin näkökulmasta ollaan, niin kuin ehkä voisi sanoa, siinä supersyklissä, eli milloin keskimäärin osakemarkkinoilla on kannattanut olla. Eli kaiken tämän datan perusteella ei ainakaan tunnu siltä, että olisi ainakaan hirveän huono aika lähteä taas tuonne niin kuin ostopuolelle. Että totta kai voi olla, että jos se nyt tulee vähän laskua tai jonkun verran laskua, mutta joka tapauksessa tuossakin oli se 12 kuukauden sitten noi tuotot tästä hetkestä eteenpäin suurin piirtein, niin ne on ollut kaikki sitten positiivisia. No, ainakin kuukausisäästäjillä tuntuu olevan ihan ok tilanne tällä hetkellä. No ehdottomasti, että jos on kuukausisäästäjä tai muuten on ollut rahaa niin kuin sivussa, niin itse ainakin laittaisin sitä nytten niin kuin ihan nopeatakin tahtia tuonne markkinoille töihin, koska keskimäärin tämmöisessä tilanteessa ne tulevat tuotot on aika hyviä. Toki aina välillä osuu se niin kuin harvinaisuus, että kun on muutenkin harvinaista, että ollaan karhumarkkinassa, niin sitten on niitä harvinaisuuksia vielä siellä karhumarkkinoiden puolella, jotka on niin kuin todella syviä tai pitkiä, mutta ehkä niin kuin se ennemminkin joka kerta tuntuu siltä, että niin kuin kaikki niin kuin uutiset on tosi synkkiä ja nyt on niin kuin tosi synkkää taloudessa ja mennään tosi syvälle, mutta loppupeleissä yritykset, kotitaloudet ja valtiotkin on aika hyviä selviytymään näistä erilaisista kriiseistä, niin kuin ollaan nähty tässä viimeisen parin vuoden aikana, että vaikka minkälaista kriisiä pukkaa, niin yritykset yhtäkkiä tekeekin ennätystuloksia. Ja kyllä niin kuin arvostuksenkin näkökulmasta niitä hyviä ostopaikkoja alkaa löytymään, että ainakin nämä mun arvostamat kaverit Mikko ja Ville puhuu siitä, että he on ainakin lähtenyt markkinoille messiin. Ja nämä tasot, missä ollaan oltu nyt tuossa 3600 ja vähän sen päällä, niin kaverit on lähtenyt selkeästi kasvattamaan niin kuin osakepainoa ja puhuu siitä, että toi 3300 taso olisi semmoinen all-in-taso sitten, missä mennään niin kuin isosti sisään, jos sinne asti edes tullaan. Et kysymys onkin tässä kohtaa, että tullaanko niin kauas ollenkaan vai onko nämä pohjat sittenkin tässä vähän korkeammalla, tai jos sinne tullaan, niin mennäänkö siitä vielä sukkanen läpi ja vielä alemmaksi. Näitä ei voi koskaan tietää, mutta ainakin omasta näkökulmasta, kun näin niin kuin hyvän trackin omaavat kaverit kanssa puhuu siitä, että all-in tasot on 3300 tasolla, eli ei kovin kaukana nykyhinnoista, niin itse ainakin niin kuin kuuntelen heitä. Joo, kyllä tuossa niin karhusempikin karhu joutuu jo varmasti niin kuin heittämään rahoja sisään pelikentälle, että jos se tulee tuonne näinkin alas kuin 3200-3300, mutta aika sen näyttää. Ja niistä
karhusemmista karhuista puheen ollen, jos puhutaan tuosta sentimentistä, niin täältäkin tulee taas mielenkiintoista dataa, historiallista dataa. Eli tosiaankin tätä sentimenttikyselyä ollaan tehty vuodesta 1987 lähtien, eli ollaan kerätty 1800 eri viikkolukemaa näistä karhuista ja häristä jo. Ja nyt meillä on ensimmäistä kertaa ikinä historiassa 2 peräkkäistä viikkoa, kun karhujen määrä on yli 60%. Eli täysin historiallista pessimismiä sijoittajien näkökulmasta tuolla osakemarkkinoilla, joka siis yleensä etenkin nämä niin kuin superääriarvot on jonkunlaisia kontraindikaattoreita siitä, että ollaan lähellä niitä markkinan käännöspohjia ainakin lyhyellä aikavälillä. Ja tämä on oikeasti niin kuin aika mielenkiintoista, että sijoittajat on nyt näin pessimistisiä. Ja jos miettii noita aikaisempia niin kuin oikeita markkinaromahduksia, pitkiä karhumarkkinoita, puhutaan vuoden 1987 mustasta maanantaista, pitkästä 2 vuoden karhumarkkinasta IT-kuplan puhkeamisen jälkeen, finanssikriisistä, missä koko finanssijärjestelmä mielessä romahtaa, niin kertaakaan sijoittajat ei ollut näin pessimistisiä kuin ne on tällä hetkellä. Ja yleensä toki tämmöisissäkin tilanteissa vaaditaan jonkunlaista katalyyttiä, että mikä sen nousun vaikka laukaisee. Ja ehkä niin kuin yksi niin kuin potentiaalinen katalyytti sille on nimenomaan nuo inflaatioluvut, jotka on tuntunut olevan se kaikista tärkein niin kuin makronumero, mitä kuukauden aikana tulee. Ja se inflaatiolukuhan me saadaan Jenkeistä seuraavan kerran ensi viikon torstaina julkaistaan kello 15.30 Suomen aikaa toi kuluttajahintaindeksi siellä. Ja nähdään, että onko sitä inflaatiota vielä taloudessa, ja se määrittää aika paljon sitä, että mitä keskuspankki voi uskaltaa sanoa nyt tulevaisuudessa tuosta, että mitä he tulee tekemään rahapolitiikan suhteen. Tuostahan vasemmanpuolista kuvasta nähdään, että nuo inflaatio-odotukset on itse asiassa jo tässä kuukausia ollut ihan selkeässä laskussa, ja ne ei koskaan mennyt kovin korkealle, ei euroalueella eikä Jenkeissäkään, mutta molemmissa ne on laskenut nyt jo tuonne niin kuin selkeästi alle 3% tämän 5 vuoden inflaation suhteen. Ja toi oikeanpuolemmainen graafi on se, mitä mä näytin kerran jo, kun puhuttiin noista inflaatioluvuista, eli tässä on tämä kuukausi-inflaatioluku, ja kun katsotaan näitä viimeistä 2 kuukautta, niin siellä ei ole ollut enää inflaatioa. Eli se, että se inflaatio pysyisi korkeana, niin vaatii sen, että nämä kuukausi-inflaatioluvut palaisi yhtä korkeaksi kuin mitä me ollaan nähty aikaisemmin, mutta ainakin niin kuin tällä hetkellä ei näe niin kuin mitenkään hirveän vahvoja viitteitä siitä, että oltaisiin palaamassa niihin korkeisiin inflaatiolukuihin. Ja kuten silloin käytiin läpi, niin jos nämä inflaatioluvut on näin matalia, eli tuossa 0 tai 0,1%, niin se inflaatio tulee kuin itsestään alas tosi nopeasti. Ja tuossa oli ympyröitynä toi 0,1% kuukausi-inflaatioluku, niin se tarkoittaa sitä, että me oltaisiin maaliskuussa ja alle 4% inflaatiolukemista oli Jenkeissä. Euroopassa on tietysti ihan eri asia, mutta puhutaan jenkkimarkkinoista ja jenkkimarkkinat seuraa sitä niiden kuluttajahintaindeksiä. Et vaikka Euroopassa me saatiin viime viikolla taas uusi ennätys, 10% inflaatio, niin ei noin markkinat juurikaan liikahtanut mihinkään suuntaan siitä luvusta, vaikka se oli taas selkeästi odotuksia korkeampi. Jos se olisi tullut Jenkeissä tuommoinen niin noin paljon odotuksia korkeampi luku, niin noin markkinat olisi mennyt ihan hulluksi, mutta selkeästi tuo jenkkien makroluvut on paljon tärkeämpiä tässä vaiheessa. Okei, eli sulla on nyt taas ollut 1 viikko lisää aikaa niin rakentaa sitä sun omaa markkinanäkemystä ja sitä, että miten sä haluat itse pelata tätä markkinaa tällä hetkellä, niin miten sä aiot nyt kaikkea tätä dataa käyttää hyödyksi? Joo, eli nyt ihan tämmöinen niin konkreettinen esimerkki just siitä, että miten mä niin kuin itse ajattelen markkinaa tällä hetkellä, ja vielä sen jälkeen viedään se täysin konkretian puolella tuolla graafien puolella, että missä ne on ne entry-paikat, missä se on se stoppipaikka, mennään sinne graafeille kohta, vedetään vielä yhteen tämä kokonaisuus. Eli tosiaankin piirrellään kohta tarkemmin vielä toi tekninen setupi tonne graafille, mutta meillä on tosiaankin niin tukea sekä teknisen analyysin puolelta siitä, että meillä on niin vahvoja tukitasoja tällä hetkellä, liukuvia keskiarvoja, Fibonacci ja kaikenlaisia. Meillä on tosi vahvasti ylimyyty markkina. Meillä on myös tilastojen valossa hyvin poikkeuksellinen tilanne, mitä katsottiin muun muassa viime viikolla sitä, että kuinka moni osake on 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella ja alapuolella. Eli siinäkin näkökulmasta meillä on niin kuin superylimyyty markkina ja tilastojen mukaan on ollut lähes aina hyvä aika ostaa, kun saavutetaan näin ylimyyty taso sitä kautta. Meillä on historiallisen negatiivinen sentimentti, kuten äsken käytiin läpi, ja kausivaihtelun näkökulmasta meillä ei voisi olla oikeastaan ikinä parempi aika ostaa kuin tässä vaiheessa noita eri syklejä. Ja sitten kun yhdistää tähän vielä sen makronäkemyksen, joka mulla on ollut se, että tämä inflaatio alkaa pikkuhiljaa helpottamaan. Kysymysmerkki on tietysti se, että onko se vielä tuossa ensi viikolla julkaistavassa luvussa. Tätä on niin kuin kuukauden tarkkuudella hirveän vaikea
ajoittaa, että milloin se inflaatioluvut alkaa niin kuin näyttämään paremmalta, mutta oletus on, että ensi kevääseen mennessä se inflaatio on jo huomattavasti matalammalla tasolla, joka niin kuin antaa pikkasen pelivaraa myös noille keskuspankeille, eikä sitä kiristystä täydy tehdä ihan niin vahvasti kuin ehkä tällä hetkellä jo hinnoitellaankin tuolla markkinoilla. Ja siitä inflaatiosta johtaen myös se paine tuolla korkomarkkinalla alkaisi hellittämään, eli nyt kun korot on noussut vahvasti, niin se painaa osakemarkkinoita alaspäin, niin jo se, että ne korot stabiloituisi vähäksi aikaa, niin se antaisi pikkasen ehkä tilaa tuolle markkinalle taas korjata ylöspäin. Sekin riittää jo. Ja tosiaankin sitten myös se, että markkinoiden arvostuskertoimet on oikeasti jo niin kuin huomattavasti edullisempi kuin ne on ollut pitkään aikaa, eli ollaan siellä 5 ja 10 vuoden keskiarvojen alapuolella. Jenkeissä toki on vielä kalliimpaa kuin muualla, mutta jos katsoo vaikka Eurooppaa, niin Euroopassa on jo myös niin kuin superhalpaa. Suomessakin eteenpäin katsovat P taitaa olla semmoista 13 luokkaa. Toki niissä tulosennusteissa voi olla leikkaamisen varaa, mutta silti historiallisesti ollaan niin kuin jo aika mielenkiintoisessa arvostuskertoimissa, että ei ole ainakaan semmoista niin kuin ylimääräistä, voisiko sanoa läskiä siellä arvostuskertoimissa, mitä on tässä viime vuosina ollut, että kun ollaan nähty korjausliikkeitä markkinoilla, niin ei kuitenkaan ole koskaan tultu semmoisiin niin kuin mielenkiintoisiin arvostuskertoimiin, missä tällä hetkellä ollaan jo. Ja sitten vielä tänne graafeille. Eli katsotaan teknisen analyysin näkökulmasta vielä, että mitä mä näen täällä graafeilla, missä niitä potentiaalisia tukitasoja on ja mistä tätä markkinaa kannattaa lähteä ostamaan. Eli kuten todettu, niin on vaikea ehkä osua siihen absoluuttiseen pohjaan tässä aika pitkässä karhumarkkinassa, joten on ehkä järkevämpää pikkasen hajauttaa ajallisesti ja hinnallisesti sitä omaa positioa, kun lähtee tämmöiseen vähän pidempään swing tradeen ehkä sisään. En tiedä, että kauan tämä kestää, mutta tämä saattaa olla ainakin pidempi kuin ne yleensä muutaman päivän kestävät swing tradeit, mitä mä itse teen. Eli tosiaankin, jos lähdetään liikenteeseen siitä, että mistä löytyy tämmöisiä niin kuin selkeitä tukitasoja täältä markkinalta, niin ihan niin kuin hinnan näkökulmasta jo täältä löytyy selkeästi tämä 3600 taso, eli täältä löytyy vanhoja huippuja ja pohjia, ja lisäksi se osuu selkeästi tähän niin kuin nousevaan 200 liukuvaa keskiarvoa täällä viikkograafilla. No sen lisäksi, jos katsotaan muita tasoja täältä, mitä löytyy, niin meillä on selkeästi tässä 3400 tasoilla mielenkiintoinen hintataso kanssa, eli käytännössä toi koronaa edeltävä huippu, joka voisi toimia tämmöisen luonnollisena tukitasona. Ja oikeastaan sen lisäksi tässä välissä vielä, jos vedetään näiden huippujen kautta, niin toi 3500 taso on kuitenkin ihan mielenkiintoinen on niin kuin hinnan kannalta tuossa. Ja sen lisäksi, jos vedetään tosiaankin nämä Fibonacci tänne vielä mukaan, niin nähdään, että minne asti tämä korjausliike voisi tulla täältä. Eli tosiaankin meillä osuu tänne 3500 nyt pari eri tasoa, ja tämä alin Fibonacci-taso jää tänne 3200, eli periaatteessa, jotta pysytään vahvassa nousutrendissä, niin tämän alle me ei saataisi tulla. Joten mä rakennan tämän treidin sillä tavalla, että mä ostan käytännössä 3 osassa longi-position, tässä tapauksessa sitten jotain viputuotetta, ja riskeeraan jokaiseen ostoon 2% suurin piirtein salkusta, eli yhteispositio koko tuohon treidiin olisi semmoinen 6%, eli normaali ja isompi treidi, eli nyt haetaan semmoista niin kuin normaalista poikkeavaa treidiä, koska oma näkemys on sen verran vahva, että se pohja löytyy niin kuin hyvinkin läheltä näiltä tasoja, ja on niin kuin tässä omassa keisissä niin monta eri tekijää, jotka ainakin antaa hyvän mahdollisuuden siihen, että tämä niin kuin oma näkemys on oikein. Ja tämä 3600 on tosiaankin tuo ensimmäinen ostotaso, ja eilen ostin ensimmäisen osan tästä koko positiosta, ja jos markkina tässä seuraavan kuukauden aikana jatkaa laskua vielä siten, että se tulee hakemaan mut täältä 3500 kohdalta, 3400 kohdalta kyytiin, niin jatkan position kasvattamista. Eli nyt kun ostaa samalla summalla yhtä viputuotetta, jonka stop-loss-taso on täällä 3150 tasolla, niin samaan aikaan kun tuo markkina tulee alaspäin, myös se tuotteen hinta laskee, jolloin se tulee ostaneeksi myös isompia määriä, kun mennään alaspäin, mikä tarkoittaa sitä, että se keskihinta itse asiassa asettuu tuohon 3480 kohdalle suurin piirtein, jos nämä kaikki 1/3 positio saa ostettua tuohon kokonaispositioon. Eli siinä vaiheessa, jos markkina tulee tuonne 3400 asti, niin meillä on periaatteessa semmoinen trade,
jossa keskihinta on 3480, stop-lossi on 3150, eli suurin piirtein semmoinen 300 pisteen stop-lossi siinä vaiheessa, jolloin meidän pakko hakea vähintään sitä 300 pisteen tradea. Eli suurin piirtein 3800 lähdetään targetoimaan tätä tradea. Ja koska tällä kertaa mulla on vielä äärimmäisen vahva näkemys siitä, että tämä lasku osuisi ja pysähtyisi niin kuin suurin piirtein näille tasoille, eikä tulisi tänne niin kuin 3150 asti, niin ton viputuoteposition lisäksi lähden lisäämään myös sitä omaa osakepainoa tuolla salkussa. Eli mulla on tällä hetkellä tuotto tuolla salkussa semmoinen 28% tälle vuodelle, eli superhyvä tuotto etenkin suhteutettuna markkinaan, joka on mennyt rajusti alaspäin, niin riskeeraan varmaan semmoinen ainakin 15% käytännössä siitä tämän vuoden tuotoista tähän tradeen, koska pidän sen tuottoriskisuudetta sen verran houkuttelevana tällä hetkellä. Ja sitten pari tarkentavaa kysymystä tältä puolelta, eli jos se nyt tämä markkina jatkaakin tonne sinne jonnekin 3800, mikä oli sun targetti tälle tradeille, eikä ikinä oikeastaan edes käykään ton alapuolella, niin ilmeisesti sä otat ne voitot kumminkin siinä vaiheessa ulos sille ekalle ostolle, minkä teit just tuolta 3600 tasoilta, mutta sitten taas, jos se sen 3800 jälkeen valahtaakin takaisin näille sinisille viivoille, niin teet ihan yhtä lailla samanlaiset ostot ja odotat jälleen sitä tradea sinne 3800, vai mikä tässä oli ideana? Joo, toki kun mennään ajassa eteenpäin, niin näkemys voi tietysti jonkun verran muuttua näiltä osin. Jos vaikka mennään pitkään aikaa tässä sivuttaa, niin tämä trade ei ehkä ole ihan niin hyvän näköinen enää. Aloitetaan tuosta ekasta kysymyksestä ekana. Eli nyt kun toi ensimmäinen osuus ostettu tuosta 3600, jos käy niin, että se ei tule hakemaan mua alempaa kyytiä niille muille 1/3 positioille, niin varmaan yritän viedä sitä pikkasen pidemmälle ainakin sitä tradea, että ehkä tuonne 3900, mahdollisesti jopa tuonne kohti 4 tonnia asti tuolla niin kuin 1/3 positiolla, jos käy niin, että ei tosiaankaan saa sitä koko positioa kasattua, minkä ehkä ei haluaisikin kyllä saada. Eli mua ei yhtään haittaa, että jos markkina tulee nyt vielä alaspäin, ottaa mut kyytiin ja uskon, että sen jälkeen kuitenkin on hyvä potentiaali sille, että noustaan kohti noita niin kuin targettitasoja. Ja jos käy niin, että toi ensimmäinen trade menee vaikka targettiin, ja sen jälkeen tullaan alaspäin, niin pitää arvioida tilannetta uudestaan, koska luultavasti tässä on kulunut sitten useita viikkoja, ja tämä keissi perustuu osittain tähän kausivaihteluun, joka oikeastaan pikkasen niin kuin vaatisikin sitä, että se pohja tapahtuu tässä lokakuun aikana, eli ennemminkin tämä on niin kuin tämmöinen lokakuun trade tässä vaiheessa, ja sen jälkeen tämä raukeaa, että jos ei siinä mennessä olla tultu tuonne 3500, 3400, niin en välttämättä ole ostamassa. Katsotaan sitten uudestaan täällä Traders Clubissa, mutta tämä on niin kuin se logiikka, mikä niin kuin tässä vaiheessa tälle tradeille on, että tämän pohjan pitäisi muodostua tässä lokakuussa, ei vaan tiedetä vielä tarkkaan, että mikä päivä se on vai mahdollisesti oliko se eilen. Ja sitten taas kertaamaan teknisen analyysin perusteita. Saatiin paljon positiivista palautetta, että tämä oli odotettu ja haluttu osio tänne jaksoihin, joten pidetään se jatkossa myös näin. Eli jos et katsonut viime jaksoa, niin meillä viime jaksossa lähti käyntiin uudestaan vähän niin kuin tämä teknisen analyysin koko opettelu. Ja käydään joka jaksossa aina tämmöinen pikkuinen osio, missä käydään aina joku vähän niin kuin vanha, mutta uusi joillekin aihealue. Ja sen jälkeen sitten edetään ja mennään jopa vähän diipimmäksi kuin mitä silloin vähän niin kuin ekalla kierroksella vedettiin. Ja viimeksi katsottiin, että miten kynttilöitä voi lukea ja miten voidaan löytää graafeilta erilaisia tuki- ja vastustasoja ja trendejä. Ja nyt tänään sitten mennään liukuvien keskiarvojen pariin. Ja ne on oikeastaan erilaisia tuki- ja vastustasoja tai oikeastaan trendiviivoja myös samalla, mitä voidaan piirtää tuonne graafeille. Täällä Traders Clubissahan me aina seurataan 200 liukuvaa, 50 liukuvaa ja 20 liukuvaa. Niin jos nyt ihan alkuun lähdetään sillä liikkeelle, että piirretään ne tuonne graafille. Jes, eli ollaan täällä TradingView-nimisessä palvelussa, mistä löytyy reaaliaikaista dataa ja ihan mukavat graafit, mitä voi ilmaiseksi käyttää täältä jokainen. Voi käydä kokeilemassa tätä itse sieltä netin puolelta. Ja jos haluat tuon SP500-indeksin esiin, niin se löytyy esimerkiksi tällä tickerillä SPX 500 USD on se, mitä me yleensä täällä Traders Clubissa seurataan. Ja tosiaankin, jos lähdetään ihan näitä indikaattoreita lisäilemään tänne, niin yksinkertaisesti moving average, eli liukuva keskiarvo, saadaan se tänne näkyviin, voidaan muuttaa näitä asetuksia täältä, eli inputin puolelta löytyy se, että mikä se on se liukuvan keskiarvon niin sanottu periodi, eli kuinka monta kynttilää taaksepäin katsotaan ja mistä se keskiarvo piirretään. Ja me halutaan toi 200 liukuva keskiarvo sinne, laitetaan se vaikka punaisella värillä vähän isompana ja saadaan näkyviin, missä 200 menee täällä. Lisätään seuraava liukuva keskiarvo, eli 50.
ja otetaan tuosta samalla vielä tuo eksponentiaalinen tuonne mukaan ja sen jälkeen vaihdetaan pikkasen niiden värejä. Eli eksponentiaalinen liukuva keskiarvo, nämä on ihan oikeastaan niin kuin mieltymyskysymyksiä. Itse tykkään käyttää eksponentiaalisesti liukuvaa keskiarvoa ja nimenomaan tuossa 20 liukuvana keskiarvona eksponentiaalista ja tavallista liukuvaa keskiarvoa sitten 200 ja 50. Ja se ero, mikä näissä periaatteen tasolla on, niin nämä perinteiset liukuvat keskiarvot laskee ihan tosiaan sen, sanoit äsken vaikka se 200, niin se ottaa 200 kynttilää ja ottaa niistä sen keskiarvoa ja rupeaa piirtämään sitä viivaa sen mukaan, kun taas sitten tämä eksponentiaalinen keskiarvo, niin se ottaa sitten enemmän huomioon niitä sen hetken kynttilöitä, eli mitä kauemmas mennään, niin sitä vähemmän merkitystä niillä on sitten siinä käyrällä. Mutta minkä takia sä oot sitten päätynyt ylipäätään just tähän komboon? Minkä takia 250 simppeli keskiarvo ja sitten 20 eksponentiaalinen keskiarvo? Mitä eroa niissä nyt sitten loppujen lopuksi oikeastaan on niin kuin käytön osalta? No tosiaankin nämä voisi olla mitä vaan oikeastaan. Jotkut käyttää 9 tai 10 siinä nopeampana liukuvana keskiarvona. Se kuvaa vielä tarkemmin sitä viimeisten kynttilöiden suuntaa. Ja oikeastaan toi 20, 50, 200 on ehkä semmoinen kaikista yleisin käytetty. Ja kuulin tämmöisenkin justiinsa tuossa pari viikkoa sitten, että jos on toi Bloombergin terminaali, eli se ammattilaisten käytössä oleva, niin kun avaat graafin siellä, niin siellä on aina oletuksena piirretty just nämä 250 ja 20. Eli ne on käytännössä semmoisia, joita jokainen niin finanssialan ammattilainen siitä kautta jo seuraa, kun ne automaattisesti piirtyy jokaiselle graafille, minkä avaa tuolla Bloombergin terminaalissa, jos ei toki ole niitä muuttanut johonkin muihin periodeihin niitä liukuvia. Mutta tosiaankin nämä on ne kaikista yleisimmät ja itse on kokenut, että nämä on hyödyllisiä ja sen takia nämä on ne, mitä itse käytän. Toki jokainen voi näistä indikaattoreista aina löytää ne niin kuin mieleisimmät asetukset, mitkä tuntuu toimimaan juuri hänelle, juuri siihen instrumenttiin, mitä treidaa, että kannattaa myös niin kuin kokeilla ja vähän niin kuin pelailla, että mikä tuntuu parhaalta. Ja monet ehkä semmoiset niin teknisen analyysin skeptikot niin sanoo, että totta kai sä voit niin kuin piirtää tuonne minkä tahansa viivaa ja ainahan sieltä joku tavallaan tuki tai vastus löytyy, kunhan tarpeeksi kauan kokeilee, mutta ehkä se tässä on just ideanakin teknisessä analyysissä, että sä yrität löytää sen tietyn instrumentin tai tietyn ajanjakson, missä joku näistä graafin niin kuin liukuvista keskiarvoista tai muista tuki- ja vastustasoista toimii ja sitten pyrkiikin nimenomaan hyödyntämään niitä, että eihän se olekaan niin, että tämä on tämmöinen tavallaan autuus onneen, että sä vaan löydät yhden, joka toimii kaikkialla kaikkeen, vaan että sä nimenomaan pyritkin löytämään sen tavallaan anomalian jonkun tietyn kohteen kohdalla. Kyllä, ja liukuvia keskiarvojakin voi käyttää monella tapaa, eli ehkä niin kuin suosituin tapa on just se, että niitä käytetään trenditreidaamiseen. Ne käytännössä aina kun sulla on vahva trendi, oli sitten laskutrendi tai nousutrendi, niin sun liukuvat keskiarvot on aivan varmasti siinä tietyssä asennossa. Ja sitä kautta sä niin kun saat niin kun vahvistuksen sille, että sulla on alkanut vahva trendi, kun ne liukuvat keskiarvot on niin kun tietyssä asennossa. Ja se trendi ei voi mitenkään muuten olla vahva, kuin jos ne on siinä tietyssä asennossa. Et kun sä opit lukemaan ja seuraamaan niin kuin sitä liukuvien keskiarvojen käyttäytymistä, niin sieltä alkaa löytymään niin kuin näitä trendikuvioita, joita voi sitten hyödyntää siinä omassa treidaamisessaan. Eli nyt kun ollaan päivägraafilla, niin saadaan aika vähän dataa tuolta markkinoilta, mutta tosiaankin jos mennään tänne päivätreidaajan näkymään, tarkastellaan vaikka esimerkkinä 5 minuutin kynttilöitä, nämä voisi olla minuutin kynttilöitä, 2 minuutin kynttilöitä tai mitä vaan, mutta otetaan esimerkkinä omaisesti vaikka 5 minuuttia, niin tarkastellaan sitä, että mitä yhden treidauspäivän aikana tapahtuu. Ja tässä on tosiaankin eilisen kurssigraafi ja nähdään, että eilen ollaan oltu selkeästi niin kuin nousutrendissä ja miten se nousutrendi syntyy ja miltä se näyttää noiden liukuvien keskiarvojen näkökulmasta. Eli yleensä, jotta se nousutrendi syntyy sen edellisen sivuttaistrendin tai laskutrendin jälkeen, niin vaaditaan aika sitä, että yleensä hinta nousee tänne kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolelle. Sen jälkeen nämä nopeammat liukuvat keskiarvot nousee tämän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja sen jälkeen ne menee niin sanotusti oikeaan järjestykseen. Eli se kaikista nopein liukuva keskiarvo, eli 20 tässä tapauksessa on ylimpänä, sen jälkeen on tämä 50 ja sitten alimpana on tämä 200. Ja yleensä nimenomaan tämän näköinen ryhmittely näiden liukuvien keskiarvojen näkökulmasta on se kaikista vahvimman trendin tunnusmerkki.
Ja just näissä vahvimmissa trendeissä voi yleensä ostaa näitä lyhyitä pullbackkejä, jotka tapahtuu tässä 20 liukuvan keskiarvon yläpuolella, tai sitten tulee tänne 20 ja 50 liukuvan keskiarvon väliin. Eli käytännössä itse trenditreidaajana yleensä niin kuin ootan sitä, että meillä on selkeä trendi jompaan kumpaan suuntaan näin lyhyemmillä aikaväleillä. Itse käytän aika paljon 2 minuutin kynttilöitä. Ja sen jälkeen pyrin ostamaan niitä pullbackkejä sen trendin mukaiseen suuntaan. Eli jos lähdetään ostamaan vaikka tästä niin kuin 20 liukuvalta, nousevalta liukuvalta markkinaa tässä kohtaa, niin se stopin paikka yleensä on niin kaukana, että se ei tule osumaan siihen stoppiin, vaan jos se trendi on niin vahva kuin miltä se on näyttänyt, niin se jatkaa sen trendin mukaisesti. Ja tässäkin, vaikka nämä näyttää ehkä pieniltä nämä liikkeet, niin eilenkin nähtiin ihan valtava yli 100 pisteen liike tuolla SP500 puolella, niin loppupeleissä tämmöinen niin kuin hyvinkin pienen pullbackin nostaminen tässä trendissä voi olla niin kuin hyvin järkevää ja saadaan niin kuin vahvoja liikkeitä ylöspäin senkin jälkeen. Mutta tärkeintä tässä on nimenomaan huomioida se, että mikä se on niin kuin näiden liukuvien keskiarvojen, miltä ne näyttää niin kuin suhteessa toisiinsa. Ja nimenomaan tämmöinen niin kuin kaikista vahvin trendi on se, että nämä liukuvat keskiarvot vähän niin kuin karkaa täältä 200 liukuvan keskiarvolta, joka lähtee paljon hitaammin siihen mukaan. Tässä on pieni väli tässä 50 ja 20 liukuvassa keskiarvossa, ja sen jälkeen kun se hinta tulee lähelle tätä 20 tai tänne 2 ja 50 väliin, niin ne toimii sitten yleensä niin kuin semihyvinä ostopaikkoina. Ja jos kelataan taaksepäin yksi päivä, niin täältä oikeastaan nähdään sitten vähän niin kuin vastakkainen esimerkki, eli perjantainahan meillä oli taas niin kuin selkeä laskutrendi, ainakin tuosta loppupäivästä, eli välillä meillä on tämmöistä niin kuin sivuttausliikettä, mitä trenditreidaa ja on vaikea treidata, eli tässä kun nähdään, että nämä liukuvat keskiarvot on lähellä toisiaan ja ne ei ole oikeassa järjestyksessä, niin meillä ei selkeästi ole sitä trendiä olemassa, eli trenditreidaa ja odottaa sitä, että se trendi muodostuu ja siinä vaiheessa, kun nämä kaikki liukuvat keskiarvot on oikeassa järjestyksessä ja tähän ikään kuin muodostuu tämmöinen väli tähän 20 ja 50 välille, niin voidaan niin kuin sanoa, että meillä on selkeästi trendi alkanut ja siinä vaiheessa voidaan tässä tapauksessa, kun mennään alaspäin, niin alkaa shorttaamaan näitä pullbackkejä tänne 20 liukuvaa keskiarvoa. Ja tämäkin niin kuin perjantaina toiminut todella hyvin, että aina kun tullaan lähelle 20 liukuvaa tai tänne väliin, niin meillä on niin kuin hyvä shorttipaikka täällä. Ja tässäkin käytännössä stoppina voi niin kuin pitää niin kuin sen verran iso stoppia, että silloin ollaan jo selkeästi väärässä, että jos tullaan tänne asti, niin meillä tulee stop-lossi, mutta käytännössä kun tätä vahvaa trendiä lähtee oikeaan suuntaan treidaamaan, niin nämä vahvat pullbackit on hyviä shorttipaikkoja oikeastaan joka kerta, kun tänne tullaan tänne 20 liukuvan lähelle tai tänne 2 ja 50 väliin. Eli tämä on ikään kuin just se kaikista otollisin ja täydellisen niin kuin trendin niin kuin näköisyys. Tässä on hyvä esimerkki sekä maanantailta että perjantailta molempiin eri suuntiin, että mitä se trenditreidaaja odottaa ja minkälaisia treidejä se ottaa. Eli oikeastaan kiteytettynä tämän päivän pro-tippi on se, että näitä liukuvia keskiarvoja voi käyttää nimenomaan niin, että aina kun ollaan liukuvien keskiarvojen alapuolella ja aina kun hinta tulee koskettamaan, niin sen jälkeen vaan otat shorttia nyt tässä laskutrendissä ja sen jälkeen ratsastat sitten alamäessä, kun taas sitten nousutrendissä, kuten tässä aikaisemmin näytettiin, niin ainakin visuaalisesti näyttää siltä, että tämä 20 ja 50 liukuva aina sitten taas pompauttaa hintaa ylöspäin. Eli näähän ei itsessään, nämä liukuvat keskiarvothan ei liikauta tätä hintaa, mutta visuaalisesti kun tätä tarkastelee näin ja on löydetty tämmöinen anomalia, että hinta tottelee näitä, niin pyritään hyödyntämään sitä aina paikan tulla. Ja sitten salkkujen pariin. Ja sulla ainakin Jukka viime viikolla niin ei ollut salkku ainakaan näin täynnä osakkeita kuin nyt. Et ilmeisesti sä oot, niin kuin tässä jaksossa puhunutkin, niin sä oot tavallaan siellä longipuolella ja osakepaino on selkeästi kasvanut. Joo, tosiaankin nyt on lähdetty kasvattaa osakepainoa niillä teeseillä, mistä tuossa puhuttiin aikaisemmin, eli siellä on muutamia rivejä tullut salkkuun. Viime jaksossa mainitsinkin siitä, että se Harvia, Kuute ja Kamux alkaa näyttämään siltä, niin kuin, että ne on ehkä arvostuskertoimen näkökulmasta ihan mielenkiintoisia, että sen pohjan harukointi on vaan aina haastavaa tuolla markkinoilla. Mä ostin viime viikolla näitä kaikkia 3 ja Harvia niistä meni stoppiin,
mutta nämä kaksi muuta on näyttänyt että niin kuin jonkun verran vahvoilta, ja nyt ainakin nämä pari nousupäivää tässä niin näyttää ihan positiiviselta, että tuo QT alkaa lähentelee kohta 10% tuottoa. Ja tuo ylirivi tuossa on tosiaankin se ensimmäinen 1/3 siitä viputuotteesta, mitä ostan longiksi, eli kun käytiin siinä 3600 alapuolella eilen, niin nappasin sen kyytiin. Toivotaan, että markkina tulee vielä alaspäin, jotta saa ne muutkin 1/3, jotta saisi sen täyden position, koska niin kun luotto tuohon tradeen on suhteellisen vahva. Ja tosiaankin salkku on ihan niin kuin hyvin tuottanut tänä vuonna, että toi 28% ja niin kuin selvisi tuosta syyskuusta aika nätisti, vaikka niin kuin, useampaan otteeseen oli niin kuin semmoisia positiivisempia ajatuksia, mutta onneksi pystyin istumaan käsieni päällä, enkä tehnyt vielä mitään niin kuin dramaattisempaa longivetoa tuossa syyskuun aikana. Hyvä, että jaksoin säästää sen tähän lokakuulle. Toki toikin longi setup, mistä tuossa puhuttiin, niin voi täysin mennä niin kuin, väärin se näkemys, mutta sitten periaatteessa hävitään tietty osa noista tämän vuoden tuotoista ja kuitenkin se tarkoittaa sitä, että markkina on samaan aikaan mennyt alaspäin. Eli luultavasti hirveästi sille markkinalle ei kuitenkaan edes hävitä, vaikka tuossa näkemyksessä sitten olisikin loppupeleissä väärässä. Mitäs sun salkku? Siellä ei ole viikon aikana tapahtunut yhtään mitään, eli edelleen istun käsieni päällä, ihmettelin ja odotan parempaa aikaa. Ja kuten äsken tuossa liukuvien keskiarvojen maailmassa opittiin, että ne oikeastaan näyttää sen trendin. Ja nyt jos me katsotaan päivägraafia esimerkiksi SP500, niin mehän nyt ollaan kaikkien niiden meidän seuraamien liukuvien keskiarvojen alapuolella, mikä tarkoittaa sitä, että oltaisiin vielä laskutrendissä. Ja no, mä en etsi sitä absoluuttista pohjaa, mitä sä esimerkiksi teet, minkä vuoksi sä pystyt tekemään myös näitä tämmöisiä tavallaan nopeita näpyjä sinne tänne ja pyrit haarukoimaan pohjaa, mutta koska mulla on se, että mä istun aina kuukauden kyydissä, niin silloin myös tämä tämmöinen vahvemman trendin seuraaminen on melkeinpä jopa pakko. Eli vasta siinä vaiheessa, kun tämä alkaa hinnan liikkeiden suhteen näyttää positiivisemmalta, niin varmaan siinä vaiheessa sitten myös osakepaino nousee salkussa, mutta siihen asti, kun tilanne on vielä tämä, että ollaan vielä vähän niin kuin siinä vaaravyöhykkeen rajoilla, niin mä en viitti lähteä ainakaan hirveän isolla osakepainolla vielä liikkeelle. Joo, toi on tosi hyvä huomio. Oikeastaan niin kuin voisin lisätä sen huomion tuohon niin kuin omaan longitradeen, mikä on aika iso vielä noin niin kuin salkun näkökulmasta ja vahva näkemys. Ja nimenomaan niin kuin tuohon kysymykseen, että nythän ollaan vahvassa laskutrendissä, se on totta. Mutta tuossa on paljon muita tekijöitä, jotka myös puhuu sen puolesta, että ollaan niin kuin suhteellisen lähellä mun näkemyksen mukaan sitä ainakin väliaikaista pohjaa tuolla markkinalla. Että se, että tuolla päivägraafilla se tekninen setappi kääntyisi positiiviseksi, niin vaatii oikeastaan niin kuin yli 10% nousua tuolla osakemarkkinoilla, jotta ollaan kaikkien liukuvien keskiarvoja yläpuolella ja näin edespäin, jotta voitaisiin niin kuin lähteä sitä kautta ottamaan sitä longiin. Ja siinä vaiheessa se oma näkemys siitä, että se nousu jatkuisi vielä sen 10% nousunkin jälkeen, niin ei ole niin vahva tässä niin kuin markkinaympäristössä, että lähtisin odottamaan sitä, vaan ennemminkin lähden haarukoimaan sitä noiden teknisten tukitasojen ja kaikkien muiden katalyyttien kautta, mitä tuossa käytiin läpi, että mistä se pohja voisi löytyä. Ja niin kuin se etu tuossa on kanssa niin kuin tuohon laskuun ostamiseen, kun se nostaa vielä osissa, ja ikään kuin isommissa määrissä silloin, että se myös niin kuin, ei tuosta keskihintaa siihen niin kuin keskimmäisen oston kohdalle, vaan vähän sen alapuolelle vielä, niin kun ottaa tuommoisen kuitenkin ihan reilun kokoisen stopin siihen, että siinä on 300 pistettä vielä niin kuin varaa laskeen, niin kuin se on siellä stopissa, niin se on paljon mun mielestä parempi ainakin, kun on hyvät perusteet sille longille, tehdä se tuohon laskeviin kursseihin, kun odottaa sitä, että ollaan noustu jonkun verran ylöspäin. Onko se 100 pistettä, kun ollaan noustu, että milloin se ostetaan, koska viime keskiviikkonahan me noustiin 140 pistettä ja mentiin seuraavana päivänä se alaspäin. Että jos se olisi ostanut siihen niin kuin vahvan nousun jälkeen, niin silloin se sun ikään kuin stoppivara jää aina paljon pienemmäksi. Et siten niin kuin, osissa ostaminen ja sen niin kuin aika pitkän stopin laittaminen siihen, niin periaatteessa antaa mahdollisuuden siihen, että esimerkiksi se stoppi on sen 61,8 Fibonacci-tason alapuolella, joka ikään kuin vähän niin kuin negatoi sen oman teesin siitä markkinan vahvuudesta, ja silloin oltaisiin tiputtu tosi kauas tuosta nousevasta 200 liukuvasta keskiarvosta, minkä päällä tälläkin hetkellä nyt ollaan kuitenkin. Noniin, nyt on tarjoltu taas näkemystä puolin ja toisiin, ja nyt sitten oikeastaan taas samat vanhat tutut jutut taas, eli pistä peukkua, muista pistää kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Kommentoikaa, antakaa palautetta, mikä oli hyvää, mikä oli huonoa, muuten vaan.
laittakaa terveisiä sinne ja nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Se on muuten 150 jaksoa täynnä tässä vaiheessa. Se on ihan just näin. Hyvää duunia. Ihan ok. Ja hyviä treidejä. Morjens.